hyvin ajatus on kaapissa. Täällä kaapissa minulla on ainakin yksi purkki, mitä minä en olisi sinulle vielä esittänyt. Liimataan vaan osat yhteen, niin oikein hyvä tästä tulee. Tuossa on liima ja... Joo. Tuostahan saisikin oikein mukavan uuden ajatuspurkin. Uusille hyville ajatuksille. Liimataan nämä osat vaan yhteen. Aivan hyvää ja uusia. Käyttökelpoinen. Joku naapuri oli heittänyt sen roskiin, mutta sitten minä löysin ja korjasin sen ja ei mitäs tämä. Siellä on jotain huulua. Mitä minun sinne on oikein sattunut kuitenkin? Aina kun minä istun täällä ähtymässä, minulla on jotenkin niin hyvä olla. Ja tämä on tasa-arvoajatusten puolesta. Tämän kerääminen, näiden tasa-arvo-ajatusten kerääminen, alkoi seuraavalla tavalla. Taas minä lueskelin sanomalehtiä ja... Lehdissä oli surullisia ilmoituksia, uutisia, tietoja. Maailmassa on 150 miljoonaa orjaa. Naista lasketaan. Maailmassa on miljoonia, miljoonia nälkäisiä ja kodittomia ihmisiä. Ihmisten on pakko mennä sotaan tai jäädä sodan jalkoon. Sodissa ihmiset tarttuvat rohkaan. Se on surullista. Surullista ja kauheaa. Minä mietin ja mietin. Sitten minä taas keksin tämän ilmoituksille. Tämmöisen ilmoituksen minä laitan. Thank you.
nyt on tässä purkissa niin paljon hyviä solidaarisuusajatuksia, että niistä riittää jakaa pitkäksi pitkäksi aikaa. Kiitos. Pana purkki tänne kaappiin odottamaan ja sieltä niitä ajatuksia saa aina kun tarvitsee. Thank you.